ihmisiä pitää kohdella tasapuolisesti, ystävällisesti ja olla mukava kaikille. Se on tärkeä niin kuin sen koko työyhteisön kannalta, että kaikki on niin kuin toistensa kanssa tekemisissä ja sitä kautta se porukka hitsautuu yhteen ja siellä arvostetaan toisia ja niin kuin kaikki on helpompaa sen jälkeen. Se johtaa siihen, että päästään hyviin tuloksiin ja sitä kautta niin kuin luodaan niin kuin sille yhteisölle niin kuin toimintaedellytykset paremmiksi.